torstai ja puolipäivä rupeaa olemaan kello täällä Englannissa ja nyt me ollaan tultu tänne kisakeskukseen tuossa parisen tuntia sitten. Ja 10 alkoi eläinlääkärin tarkastus, jossa ollaan sitten koko alkuaamu jonotettu. Eli eläinlääkäri tarkasti kaikki koirat. Isommat valjakot se käy tarkastamassa siellä niiden autolla. Ja pienemmät meni sit koirien kanssa. Koirien kanssa sinne telttaan. Ja tosiaan ihan kunnolla tarkasti kaikki mahdolliset. Käänteli jalat ja imusolmukkeet, kokeili ja kuunteli sydämet ja keuhkot ja näin poispäin. Samassa tarkastettiin sirut ja luovutettiin sirulistat jokaisesta valjakosta. Ja sit sen jälkeen silloin sopivasti sato ihan hulluna ja kaatamalla. Et onneksi saatiin olla siellä teltassa. Ja sitten sen jälkeen otettiin koiria mukaan ja lähdettiin tutustumaan tähän rataan. Eli nyt on saatu lupa koirien kanssa tutustua tälleen kävellen. Rata on merkattu eilen valmiiksi ja eilen valmiiksi ja nyt se on hyvin merkattu, että ei täällä nyt voi enää eksyä. Eilen meinas olla vähän sen niin kuin kartan kanssa kyllä suhaamista ja itse asiassa pian pätkä siitä alun perin julkaistusta kartasta, niin pian pätkä siitä sitten jäikin pois sitten tältä radalta. Nyt! Tää kuvastaa varmaan tää mun kävely tässä tosi just sitä, minkälaista tää meidän reissu vähäsen on ollut, koska tossa 2 metriä meidän etupuolella kävelee yksi kiimapylly. Ja tällä kertaa en tarkoita Hennaa, vaan Hennan juoksukoiraa eli Nivaa. Kun Nivallahan on ollut tässä alkuviikon nyt tärpit, niin tää on ollut vähän tällaista tää meidän elämä täällä kuulkaa Englannissa. Ja mulla on siis Vito ja Jetta tässä hihnoissa mukana kävelemässä tosta Teemun valjakosta ja Vitolla on ihan vähäsen tekis niinku mieli vaan nopeasti käydä Nivaa koko ajan haistelemassa. Eläinlääkärin jonossa meinasi olla kans tosi hauskaa, kun ihan vaan niinku 4 urosta oli sitä mieltä, että ihana Niva. Et kun meidän äänet olisi ottanut siitä mutelle, niin sen jonossa ei olisi kauheasti ääntä päässyt, kun meidän porukka koirat, niin kaikki piti semmoista mökää. Noi pojat varsinkin. Joo, siellä on Rossi yrittänyt aamulla astua Peteen ja Juke yritti astua Markoon. Ja täällä on kyllä sellainen eläinmeininki ollut, että toivottavasti noin nyt tosta vähän lähtisi laantumaan noi kiimat nyt näiden hajut, niin pojatkin sais vähän rauhoittua. Mut joo, siis tänään on teamleadereillä on 1 palaveri, jossa lähtöjärjestys arvotaan ja luokkajärjestys tai siis julkistetaan luokkajärjestys ja lähtöjärjestys arvotaan ja sen jälkeen tiedetään, että miten luokat menee ja monelta kelläkin on lähtö. Ja sitten meillä on niin kuin joukkuepalaveri kello 18 ja 18.30 toistaiseksi on sanottu, että silloin on avajaiset. Elikkä viimeistään nyt niistä sitten ainakin taas lisää video. Moro!